poiketen, niin sehän tarkoittaa sitä, että me lähdetään äänestelemään. Mutta ensimmäisenä Jaana Leskinen voisi lukea tämän muutosesityksensä, johon tuli tämä Petri Karjalaisen esitys, mitä hän esitti tässä. No niin, Petrin kanssa yhteistyössä löimme viisaat täysin yhteen ja esitys on seuraavanlainen. Esitän, että valtuusto päättää jatkaa Hiekkapään yläkoulun toteuttamista olemassa olevien suunnitelmien hyväksytyn urakkatarjouksen pohjalta kuitenkin siten, että suunnittelun pohjaksi ei oteta niin sanottua iglumallia. Ja sitten jatkuu siitä, että luottaminen loppuun. Mutta siis tässä nimenomaan sanotaan, että ei iglumallia, niin Petri toivoo tähän lisää. Haluatko Petri, että Jaana lukee sen loppuun? Ei välttämättä, kyllä tuossa oli ne elementit, mitä nämä. Haluatko sinä vetää esityksesi pois? Kyllä voin vetää, tuossa on. Kiitoksia. Siis estääkö tuo nyt sen iglumallin, vai onko se silti mahdollinen? Estää. Kun se mainitaan niin, on erilaisia suunnitelmia. Arkkitehti on sanonut, että hän voi muokata tätä meidän tarpeista ja opettajien tarpeista ja malli voi olla mikä tahansa. Niin sikäli jos täällä on se iglumalli, niin on tullut muissakin puheenvuoroissa vahvasti esille, että sitä iglu on vaarallinen paikka. Niin se joku ihmisystävällisen. Ja ikkunat pitää olla. No niin, kiitoksia. Nyt mennään sitten asiaan. Eli nyt mä kysyn näitä, jotka tuon Jaanan esitystä kannattivat. Oletteko nyt tätä samaa mieltä, tätä muutosesityksestä samaa mieltä nyt mitä Jaana luki? Eli Mikko Laakso, eli olet Johanna Lehkonen, Saku Heinonen. Mä vielä kysyn siis, että eli tuoko nyt sitten niin kun ehdottomasti aiheuttaa sen, että sitä iglua ei voida valita edes niin jatkotoimenpiteiden jälkeen? Sitä ainakin muokataan. Mitä järkeä suomalaisesta kompromissista on tehdä? Koska eihän meidän niin rakennustaiteellisiin detaljiin puuttua millään tavalla. Eihän se ole. Päätetään, että tehdäänkö me munaa vai kivessä. Se on just hyvä pointti, eli eihän me sitä päätetä, mutta jos täällä on vastustusta se iglumalliin, eikö tämä ole hyvä kompromissi, jos iglua muokataan? Kelpaako iglua muokataan? Tai sitä muokataan. Jos se saa olla iglumalli, niin onko se minä haluan niin isoa vastustusta sille. Mitä sanoit? Että minä haluan niin isoa vastustusta sille, että se kattaisi jotenkin koko tämän porukan. Mutta ehkä mä vaan havain. Eihän sitä halua kukkaa sellaista, jos vähänkään kaupungilla liikkuu. Pysytään nyt asiassa ja Ei oikein, ei muualla väliin. Eli Sakulla on puheenvuoro, eli nyt sinun pitäisi esittää sitten, mitä mieltä sinä olet tässä. En mä tekee erillistä ehdotusta, mutta siis, että onko tämä enemmistö nyt sitä mieltä, että kaikki vastustaa ehdottomasti sitä iglua? Eikö täällä tuommoisia puheenvuoroja voi enää käyttää? Ei. Katsotaan äänestykseen menossa. Niin, tämä on nyt menossa äänestykseen, mutta kysyn sinulta, oletko sinä Jaanan esityksen takana? No olen. No niin, eli Hanna Yönen on. Ja Kähkönen Marja-Liisa. On. Jaanan esityksen takana. Selvä. Eli kaikki, jotka alun pitäen kannatti, niin on myös tämän muutosesityksen kannalla. Ja sitten lähdetään äänestelemään. Eli esitän seuraavanlaista äänestysjärjestystä, eli ne henkilöt, jotka kannattaa Jaana Leskisen esitystä, äänestävät jaa. Ja sitten täällä oli tämä... Ei, kun täällä oli vielä Raimo Julkinen. Eli Raimo Julkinen toi kirjallisena oman esityksensä, eli Raimo Julkinen Paavo Korhosen ja Veli-Pekka Myyryläisen kannattamana esittää, että koulusuunnittelussa otetaan peruskorjaus huomioon ja laaditaan kustannusarvio. Eli tämä esitys tulee Jaanan esitystä vastaan. Joo. Minä sanoin, että tähän Risto Åkerströmin ja Alpo Salon esitykseen... Eikö se on hallituksen? Se on hallituksen, ei ole Riston eikä Alpon, vaan hallituksen esitys. Ja siitä äänestetään sitten ihan viimeisenä hallituksen esitystä vastaan. Mutta nämä kaksi esitystä lähtee nyt vastakkain. Ymmärsittekö? Eli Jaanan esitys on jaa ja Raimo Julkusen esitys on ei. Ja
sitten kumpi näistä voittaa, eli olipa se Jaana Leskisen esitys tai Raimo Julkusen esitys, niin sitä voittajaa vastaan sitten kaupunginhallituksen kantaehdotus äänestää. Ja Jaana vielä haluaa. Joo, ymmärrän oman esitykseni oikein hyvin, ymmärrän puheenjohtajan esityksen, mutta mikä on Raimo Julkusen esitys, niin se jäi meille tässä avoimeksi. Eli edelleen, Raimo Julkunen esitti, että koulusuunnittelussa otetaan peruskorjaus huomioon ja laaditaan kustannusarvio. Eli vertailu näissä asioissa, että mikä tulee halvemmaksi. Ei se lukenut tuolla esityksessä, eli nyt me mennään sen mukaan, mitä minulle tuotte. Ja äänestys alkaa. No niin, eli äänestysjärjestys on hyväksytty, eli vastaväitteitä ei tullut, eli nyt rupesi linja kuulumaan. Ja Harjisuki. Tyhjä. Einonen Sakku. Ja. Hirvonen Sanna. Ja. Kuukkonen Erkki. Ja. Häkkinen Heikki. Ja. Hämäläinen Raimo. Tyhjä. Hänninen Ilko. Ja. Julkunen Raimo. Ei. Kakkonen Seppo. Ja. Karjalainen Petteri. Ja Kekäläinen Kari. Tyhjä. Pietäväinen Mauri. Tyhjä. Kivimäki Antti. tyhjä. Leen Tapio. Tyhjä. Kollanus Kaija. Ja. Korhonen Paavo. Ei. Kähkönen Marja-Liisa. Ja. Laakso Mikko. Ja. Lappi Hannu. Ja. Lenkonen Johanna. Ja. Leskinen Jaana. Ja. Manninen Anja. Ja. Manninen Marika. Ja. Nenonen Sakari. Ja Mykkänen Risto. tyhjä. Myyryläinen Veli. ei. Blommendaal Mari. Ja. Åkerström Risto. Tyhjä. Ojala Sakari. Ja. Rajasuva. Tyhjä. Riitinen Sinikka. Tyhjä. Ryttönen Pauli. Tyhjä. Räsänen Jarna. Tyhjä. Saharinen Tomi. Tyhjä. Salo Alko. Tyhjä. Skyttä Heikki. Ja. Seppä Pekka. Ja. Varonen Taata. Riitinen Reikä. Tyhjä. Viljakainen Kaija. Tyhjä. Ylönen Hanna. Ja. Mullainen Soili. Ja.
No niin, eli suoritetussa äänestyksessä annettiin 23 jaa-ääntä, ei-ääniä tuli 3 ja tyhjää äänesti 17, eli Jaana Leskisen äänestys voitti tämän. Ja lähdetään jatkoäänestykselle, eli edelleen äänestämään tuolta kaupunginhallituksen esitystä vastaan, eli kaupunginhallituksen esitys on jaa ja Jaana Leskisen esitys on ei. Eli äänestys alkaa. Kaalisto Seppo. Jaa. Harlin Suvi. Jaa. Heinonen Saku. Ei. Hirvonen Sanna. Ei. Uukkonen Erkki. Ei. Häkkinen Heikki. Ei. Hämäläinen Raimo. Jaa. Hänninen Hilko. Jaa. Julkunen Raimo. Jaa. Kakkonen Seppo. Ei. Karjalainen Petri. Ei. Pikäläinen Kari. Jaa. Tietäväinen Mauri. Jaa. Kivimäki Antti. Jaa. Leen Tapio. Jaa. Olaanus Karja. Ei. Korunen Paavo. Jaa. Käppönen Marja-Liisa. Ei. Laakso Mikko. Ei. Lappi Hannu. Ei. Lenkonen Johanna. Ei. Leskinen Jaana. Ei. Manninen Anja. Ei. Manninen Marika. Ei. Nenonen Sakari. Ei. Mykkänen Risto. Joo. Myyrläinen Veli-Pekka. Jaa. Lommendal Mari. Ei. Hockenström Risto. Jaa. Ojala Sakari. Ei. Rajasuu Hannu. Jaa. Riikinen Sivista. Jaa. Rykkönen Pauli. Jaa. Räsänen Jaarna. Jaa. Saarinen Tomi. Jaa. Salo Alko. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Seppä-Pekka. Jaa. Varonen Tarja. Jaa. Riitinen Reijo. Jaa. Viljakainen Kaija. Jaa. Ylönen Hanna. Ei. Moilanen Soili. Ei. No niin, eli suoritetussa äänestyksessä jaa-ääniä annettiin 24 ja ei-ääniä 19, joten hallituksen päätös on myös valtuuston päätös. Sitten mennään pykälä 40, Pieksämäen kaupungin tarkastuslautakunnan kirje Hiekanpään yläkoulun rakentamisesta, asia ja hallituksen päätösehdotus keskusteluun. Mikko Laakso, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, edellistä äänestystuloksista huolimatta totean, että tarkastuslautakunta oli sangen huolissaan, ja nimenomaan puheenjohtajana olin sangen huolissani kaupunginhallituksen aikaisemmasta päätöksestä ja halusin tuoda julki, että
kiire on uudella koululla. Ja lautakunta päätti esittää seuraavaksi, että yläkoulun suunnittelua jatketaan, ettei nollata sitä, mitä on suunniteltu. Ja sitten toinen puoli oli se, että jotta ohjaus toimisi, tarkastuslautakunta esitti, että valitaan poliittisesti kattava tuommoinen rakennustoimikunta, jotta seuranta tulisi mukaan. Tämmöinen vaan tiedoksi. Kiitoksia Mikolle. Risto Okkestra, ole hyvä. Kiitoksia. Sen verran täytyy myöskin tähän edelliseen äänestykseen viitata, että nyt kaupunginhallitus sai erittäin tärkeän tehtävän huolehtia siitä, että nämä asiat lähtevät nyt etenemään ripeästi. Ja ehkä ei tullut tuossa aikaisemmassa keskustelussa tarkasti esille se, että ei hallitus ole Lundénin ehdotuksia heittänyt romukoppaan, vaan ne voivat edelleen olla sitten yhtenä vaihtoehtona, mutta nyt hallitus huolehtii siitä, että vaihtoehtoja lähdetään selvittämään ja niistä tulee sitten valtuustolle selkeät esitykset, joista sitten valitaan se, mitä tehdään. Kiitoksia Ristolle. Sitten oli Sanna Hirvonen seuraavana. Ole hyvä. Mä sen verran tarkentaisin ihan kuullut tuon Laakson puheenvuoroa, että esititkö sinä, että tämä rakennustoiminta? En, vaan minä kerroin, mitä rakennuslautakunnan kirjeessä oli. Ihan suoraan. En esittänyt yhtään mitään. Tämä on tiedoksi merkittävä asia. No niin, kiitoksia. Sitten on Risto Mykkäsellä seuraava puheenvuoro. Joo, tarkastuslautakunta on lähtenyt surukseni politikoimaan ja sekin kertoo paljon meidän päätöksentekokulttuurista. Valtuuston enemmistöpäätökset halutaan tuomita vääriksi. Käytetään kaikki painostuskeinot, jotta haluttu päätös saadaan aikaan vaikka väkisin. Otetaan käyttöön viranomaislausunnot ja surukseni myös te fiksuna pitämäni tarkastuslautakunnan jäsenetkin olette lähteneet tähän touhuun mukaan. Jos rahanmenoa arvostelette, olisitte huomauttaneet siitä jo julkisesti vaikka kun edelliset investoinnit tekivät miljoonayritykset. Nyt vaaditaan, että Lundénin pitäisi suunnitella lisää. Tämäkö ei maksaisi mitään, olisi siis ilmaista. Tämäkö ei veisi aikaa. Mitä eroa kaupunginhallituksen esitykseen on, paitsi että Lundéni olisi yhä meidän ainut vaihtoehto, siis yhden vaihtoehdon taktiikalla mentäisiin. Tämä olisi huonoa kuntademokratiaa. Kiitoksia Ristolle. Nyt ei pyydettyjä puheenvuoroja ole, joten keskustelu päättyy. Eli tarkastuslautakunnan kirje on saatettu valtuutettujen tietoon. Sitten pykälä 41 turvapaikanhakijoiden kotouttamisesta aiheutuvien kustannusten korvaamista koskevan sopimuksen tekeminen Etelä-Savon ely-keskuksen kanssa. Asia ja hallituksen päätösehdotus keskusteluun. Marja-Meija Kaine ja Pekka-Seppa sitten. Itse sopimukseen ei ole mitään, mutta esittäisin päätösehdotuksen lisättäväksi, että kaupunginvaltuusto pyytää Etelä-Savon ely-keskusta huomioimaan, että Pieksämäelle sijoitettavat turvapaikan saaneet olisivat perheitä. Kiitoksia Kaijalle. Sitten oli Pekka-Sepän puheenvuoro. Arvoisa puheenjohtaja, heitän kysymyksen tässä kaupunginhallitukselle, että miksi tässä lukee yhteensä enintään 50 henkilöä, miksi siinä lue yhteensä enintään noin 50 henkilöä, koska se noin antaisi vähän paljon pelivaraa siihen, että jos sattuu näitä perheitä olemaan sillä lailla, on 48 tähän mennessä hyväksytty ja sitten on 5 hengen perhe, niin käytetäänkö se kahtia sitten? Niin se voisi olla niin vähän väliä pitää esittää. Kiitoksia Pekalle. Eli Tapio vastaa. Puheenjohtaja. Itse me ajateltiin, että saattaisi meidän vastaanottokeskuksen ihmistä ehkä 30 jäädä tänne. Ja ely-keskus edellytti, että tässä on joku luku. Minäkin vähän ihmettelin sitä, miksi sen täytyy olla, mutta se sovitti sitä voidaan tarkistaa. Mä en usko, että se, että jos 52 jonavuonna tulee, niin tulee siitä ongelmaa. Että tässä on kysymys siitä vaan, että kun me emme todella voi, niin kuin Kaija Vilkanen esittää, että perheitä valita. Me emme voi valita. Ne on ihmisiä, jotka saa valita vapaasti asuinpaikkansa täällä, että siihen ei valtuutettu
kuntapäätöksellä voida vaikuttaa. Ja kysymys on vain siitä, että jos me saamme siihen valtiolta rahaa, niin meidän kotoutus onnistuu nopeammin ja paremmin. Kiitoksia. Risto Mykkänen, ole hyvä. Joo, maahanmuuttokeskustelu herättää aina voimakkaita tunteita puolesta ja vastaan. Tätä esitystä kannatan selkeästi. Saatuaan oleskeluluvan turvapaikanhakija voi valita asuinkuntansa. Se on hänen oma päätös, ei valtuuston. Hän voi jäädä Pieksämäelle, haluttiin sitä tai ei. Mutta mikäli kunnalla on sopimus kuntapaikoista ELY-keskuksen kanssa, kunta voi ennakoida palveluiden tarvetta ja resurssointia sekä ennakoida kotoutumispalveluiden suunnittelua ja toteuttamista. Sillä kotouttamiseen kannattaa satsata. Silloin meillä on parhaat mahdollisuudet onnistua tässä asiassa. Jos ihminen on saanut asunnon, työtä tai opiskelupaikan, lapsipäivä- tai opiskelupaikan, tietty jatkuvuus on hyvä turvata heidän elämässään. Myös omatoimisesti kuntaan sijoittuneiden turvapaikanhakijoiden kustannusten korvaus edellyttää sopimusta ELY-keskuksen kanssa. Kannatan kaupunginhallituksen esitystä. Kiitoksia. Sitten oli Erikka Myllyväinen. Mä totean vaan siihen, että silloin kun tämä turvapaikanhakijoiden juttu tulikin julkisuuteen, niin se oli tämä meidän kaupunginjohtaja, se oli äänessä silloin ja ilmoitti niistä, että Pieksämäki on niin ja kysymytä oikeastaan vissiin keiltä sitä asiasta. Ja ainakin mitä minä olen keskustellut tuolla ihmisten kanssa, niin aika harva siellä on sitä mieltä, että ne olisi yleensä ollutkaan tänne tervetulleita. Täällä on kyllä tätä maksamista ihan omaksi takkaan ja joka kuvittelee, että ne 3 vuoden päästä on niin täysin kotoutunut meidän töissä ja näin poispäin, niin se on haavekuvitelmia, että kyllähän ne on 3 vuoden päästä meidän sosiaaliturvan piirissä ja me maksetaan se pysti sitten täydellisesti. Ei siinä sen kummosempaa. Kiitoksia. Eli Tapio taitaa ottaa kommentoida. Joo, sen verran tämä Myllyväisen muistiin parantaa, että tässähän SPR tiedusteli kaupunginhallituksen kantaa tähän asiaan, kaupunginhallitus vastasi siihen. Toisaalta Myllyn olisi kannattanut olla siellä infotilaisuudessa, jossa osa joukosta tuli noin 10 henkeä sinne siinä ajatuksesta, suurin osa on niitä vastaan, mutta se tilaisuus kyllä kääntyi toisinpäin, että siinä parisadan joukossa oli aika selvä kannatus sillä, että tämmöinen vastaanottokeskus Pieksämäelläkin voi olla. Ne on varmaan ollut näitä leskirouvia ja muita sellaisia. Aina vielä haluaa kommentoida. Joo, puheenjohtaja. Olisiko joku taso, johon pääsi näin? Kyllä. Tämä on huipputaso. Puheenjohtaja, muuta tämä ponsiesitykseksi. Nyt Risto. Kannatan Kaijan tekemään ponsiesitystä. Kyllä, nyt ei pyydettyjä puheenvuoroja ole, eli keskustelu päättyy ja pykälä 41 hyväksytään esityksen mukaan lisäyksenä Kaijan